Estä juttumasta arkeen. Liituraita puvut, liikaset valentaja valitsee. Kaavettomat lupaukset, tyhjät lausat meitä hallitsee. Silloin turha nyt on pop-laulajan vapaa päivä. Tulkaan ei tarvitse ääntä tänään. Mitä vittua, mistä johtuu tämä? Ettei ääntä saada mikkeistä vittu. En mä tiedä toimiks se eilen. Kuulet sä? Viirusilla väisti. Viirusilla väisti nyrkinsä. Että viiru väisti nyrkin. No millä ajatuksella sä ollaan? No siis se nyrkki, mikä meni viirusilla, se väisti sen.